Me ollaan nyt täällä Porin Puuvillan tiloissa ilon lähteellä. Ja mä toivon, että tästä tulee meille kaikille ilon lähde tänäänkin. Mulla on ollut semmoisia teologisia termejä, jotka on mua aina kiinnostanut, niin kuin sovitus, vanhurskaus, synti ja armo. Ja niitä käytetään, kukin käyttää niitä vähän omalla tavallaan. Mutta tämä sovitus oli nyt akuutisti mulle ongelma ja sitä mä haluan jakaa teillekin. Ja mulla on ollut monta vuotta ongelmana tämä, kun vuoden 1938 Uuden testamentin käännös puhuu sovittamisesta siinä mielessä, että ihminen sovitetaan Jumalan kanssa ja toisaalta syntien sovittamisesta. Ja mä en voinut ymmärtää oikein, että miten ne molemmat voidaan sovittaa. Ja mä kävin kuuntelemassa saarnoja ja jopa seminaarissa, jossa käsiteltiin sovitusta, mutta missään niistä ei määritelty, mitä sovitus tarkoittaa. Ja mä mietin sitä aika pitkään ja sitten mulle välähti, että ehkä kreikan kielessä onkin Raamatussa ollut 2 eri sanaa, jotka on vain suomen kielelle käännetty sovituksena. Ja kun mä tätä asiaa tarkistelin, niin huomasin, että näin tosiaan on. Siellä puhutaan ihmisen ja Jumalan sovittamisesta ja käytetään katalassoa ja apokatalassoa sanoja. Ja sitten se, mikä on käännetty suomeksi syntien sovittamisena, siinä on sana hilaskomai. No sitten kun tuli tämä uusi käännös 92, niin se ei ratkaissut tätä ongelmaa lainkaan. Nyt se vaan käytti sovitussanaa syntien sovittamisesta ja sovintosanaa siitä, kun ihmisen ja Jumalan suhde korjataan. Enkä mä oikein tiennyt, että menikö se nyt ihan oikein. Ja mietin sitä, että miten synnit voidaan sovittaa. Mun mies on täällä ja hän on opiskellut tekniikkaa ja hänelle sovitus tarkoittaa sitä, että sovitetaan yhteen jotkut. On kuulemma olemassa joku sovitin, jonka avulla voidaan sovittaa yhteen asioita. Sitten tapahtui tämmöinen löytö. Mä löysin kirjastosta F.F. Brucen kirjan Raamatun juuret. Ja siinä tämä seemiläisten kielten ja teologian professori kuvaa sitä, miten silloin kun vanha testamentti käännettiin kreikaksi, ei kreikan kielessä ollutkaan sopivia sanoja näille teologisille käsitteille, kuten esimerkiksi sovitus. Ja sitten ne käsitteet otettiin sieltä kreikkalaisten epäjumalien palvelemisesta. Ja kun juutalaiset luki, kreikkaa puhuvat juutalaiset, sitten vanhaa testamenttia, niin he ymmärsivät sen niiden hebrealaisten termien avulla, mitä ne sanat oli merkinnyt hebrean kielessä, vaikka he puhukin kreikkaa. Ja nyt kun Uusi testamentti kirjoitettiin, niin sitä tallennettaessa käytettiin näitä samoja sanoja, eli epäjumalan palveluksen sanoja. Ja nyt kun me 2000 vuotta myöhemmin mietitään, mitä se tarkoittaa se joku sana, niin me usein tulkitaan sitä tämän epäjumalan palveluksen jumalakuvan avulla. Ja nyt Kreikassa tämä hilaskomai-verbi, joka on käännetty syntien sovittamiseksi, esimerkiksi suomenkielisessä käännöksessä, tarkoitti oikukkaan voiman vihan lepyttämistä, esimerkiksi uhraamalla lahja tai kestämällä jumalien kostoa.
Ja nyt Brucen mukaan Uudessa testamentissa, kun käytetään kipper-sanaa, niin se tarkoittaa sitä, että hyvän tahtoinen, armollinen ja laupias liittojumala hävittää ja pyyhkii pois synnin, kun katuva tunnustaa tehneensä väärin. No sitten kun mä olin tämän lukenut, niin mun sydämeni iloitsi kovasti, koska onhan se eri asia, jos mä saan eksymykseni anteeksi, kuin että jos se poistetaan kokonaan. Ja sitten mä olin tuolla naapurikaupungissa Raumalla yhdessä Jumalan palveluksessa. Ja siellä erään seurakunnan pastori tiiminsä kanssa profetoi mulle, että on olemassa semmoinen hyvin vanha malli, jota ei juuri kukaan tunne, mutta sinä tunnet sen ja sinun pitäisi tehdä se muille tiettäväksi. Ja mulle tuli mieleen heti se, mitä mä olin lukenut täältä, mitä Bruce selitti. Ja mä tiesin sydämessä, että mun pitää kirjoittaa siitä. Ja sitten mä kirjoitinkin, tai yritin kirjoittaa, mutta meillä on suuri puutarha ja vieraita kävi paljon ja en mä niin kuin kesällä ehtinyt tehdä ja mä ajattelin, että mä kirjoitan sitten talvella, mutta talvella oli taas kaikennäköistä muuta mukavaa tekemistä ja taas tuli uusi kesä ja talvi ja mä en saanut kirjoitettua 4 vuodessa kuin 2 sivua, joista 1 on tässä nyt esillä. Eli mä pystyin tutkimaan tätä ihmisen sovittaminen Jumalan kanssa. Ja siinä käytetään tätä katalassoa tai apokatalassoa-sanaa, joista tämä allasso-osa tarkoittaa muuttamista ja kata vahvistaa sitä vielä. Eli meidät muutetaan Jumalan kanssa yhteen sopivaksi, kuten esimerkiksi tuolla toisessa korintolaiskirjeessä pyydetään, että antakaa sovittaa itsenne. Tai roomalaiskirjeessä tulimme sovitetuksi hänen kanssaan. Sitten kun mä vielä halusin tutkia, että olisiko sillä muita merkityksiä, niin mä löysin sen, että se apo antaa sille merkityksen täydellisesti. Eli että meidät muutetaan täydellisesti. Tai sitten vielä, kun erityisesti tutkin sitten englanninkielisiä käännöksiä ja muitakin käännöksiä, niin tämä merkitys palauttaa ennalleen. Eli että palautetaan ihmisen ja Jumalan suhde sellaiseksi, kun se oli silloin, kun Jumala loi ihmisen. Täydellinen suhde. No sitten tässä tänä vuonna helmikuussa olin tässä samassa tilassa. Ja me teimme semmoisen harjoituksen, jossa rakennettiin valtaistuin Jumalalle. Ja minäkin rakensin sen ja sitten sai halutessaan luovuttaa jotakin Jumalalle. Polvistuin siihen rakentamani Jumalan valtaistuimen eteen ja annoin itseni Jumalalle kirjoittamaan tästä, mitä olin yrittänyt tehdä ja 2 sivua saanut aikaiseksi. Sitten joku oli tuohon keskelle salia rakentanut oikein kauniin valtaistuimen ja muutamia ihmisiä pyydettiin siihen yksi kerrallaan istumaan ja muut saivat profetoida sanoin, runon avulla, lauluin, draaman avulla, miten kokivat halutessaan. Ja minutkin kutsuttiin siihen. Ja kun istuin siihen, niin tämän ryhmän johtaja tuli heti minun luokseni tämmöisen
välineen kanssa, mikäs tämä nyt on, miekka. Ja alkoi profetoida kaikkia, mitä Jumala hänelle näytti, erilaisia kuvia. Ja hän kertoi tästä miekasta, että tämän terä on terävä, mutta tuo pää on hellä. Tämä on morsiamen miekka. Ja erityisesti hän painotti sitä, että nämä helmet, joita tässä on, ne on laitettu täsmällisesti oikeille paikoilleen. Ja mulle tuli siitä mieleen tämä malli, josta minulle oli aikaisemmin profetoitu tästä, että ne on laitettu juuri oikeille paikoilleen. Ja minä olin juuri pyytänyt tai antanut itseni Jumalalle kirjoittamaan tätä viestiä. Ja sitten tapahtui ihme. Sillä viikolla mä kirjoitin lähes joka päivä, joskus useita tunteja kerrallaan. Ja minun sydämeni iloitsi tavattomasti kirjoittaessaan sitä. No sen verran mä olin tehnyt siinä 4 vuotena, että mua oli häirinnyt tai ihmetyttänyt tässä Brucen kirjassa sen hilaskomai-sanan yhteenvedossa, kun kääntäjä oli kääntänyt sen tällä tavalla, että armossaan Jumala on Kristuksessa kääntänyt pois sen vihan, jonka ihmisen synti on aiheuttanut. Ja jotenkin mun mielestä siinä vähän niin kuin kumottiin sitä, mitä aikaisemmin oli kerrottu siitä hilaskomai-sanasta. Ja se vaivasi mua niin paljon, että mä tilasin Amerikasta tämän vuonna 1953 kirjoitetun alkuperäisen tai oikeastaan toisen painoksen tästä Brucen kirjasta. Ja ei todellakaan Bruce sanonut näin, vaan kirjoitti, että Jumala poisti Kristuksessa sen esteen, joka esti Jumalan armon vapaan virtaamisen ihmiseen. Eli jos tuossa puhuttiin vihasta, niin Bruce puhui esteestä, joka poistettiin. Ja sitten taas kääntäjä kirjoitti, että käännettiin pois, eli ei poistettu, vaan se vaan jotenkin käännettiin pois niin, ettei Jumala näe sitä. Ja mä ymmärrän sen, että on vaikea kääntää ja että se kulttuuri, missä ollaan, niin vaikuttaa siihen, että itse asiassa toissa päivänä luin iso Raamatun tietosanakirja ja siinä oikeastaan oli tämä suunnilleen sama asia kuin miten kääntäjä oli tämän kääntänyt. Mutta näin ei Bruce sano, vaan siellä tosiaan poistetaan se este, joka estää Jumalan armon vapaan virtaamisen. Ja mä innostuinkin tuosta armoasiasta. Niin kuin yleensä, ja mullekin ensimmäisenä tuli mieleen, että armo on sitä, että me saa rangaistusta, jonka olisimme ansainneet. Mutta Martin Rehn muun muassa kirjoittaa, että se on laupeutta, mutta mä oon pannut kysymysmerkin, koska mä en ole sitä ruotsinkielisestä kirjasta tutkinut, että onko se varmasti käännetty oikein, mutta se on mulla niin kuin työstettävänä. Mutta sen sijaan, jos me ajatellaan sitä sanaa, mitä Uusi testamentti käyttää armosta, charis, niin se tarkoittaa sellaista alun pitäen, mikä tuottaa meille mielihyvää. Ja sitten se laajeni käsitteeseen armo, suosio, ilo, ystävällisyys, hyvyys, kauneus, kiitollisuus, suosion osoitus, rakkauden osoitus, myötätunto, kiitos ja ilo. Eli monenlaisia ihania asioita. Ja armo on sitä, että saamme sitä, mitä emme ole ansainneet. No jos me nyt ajatellaan tätä, mitä Bruce kirjoitti, ja otetaan nämä charis-sanan merkitykset, niin sen voisi sanoa näin,
että Jumala poisti Kristuksessa sen esteen, joka esti Jumalan rakkauden, hyvyyden ja suosion sekä myötätunnon ja ilon vapaan virtaamisen meihin. Sitten mä tutkin kaikki ne sanat, joissa puhutaan syntien sovittamisesta suomenkielisissä Raamatun käännöksissä. Mutta mä halusin verrata niitä myöskin muihin muunkielisiin Raamatun käännöksiin. Mulla oli siis vanha ja uusi käännös suomenkielisistä, sitten ruotsinkielistä samaten vanha käännös ja nyt voimassa oleva Bibel 2000 ja sitten otin 4 tämmöistä englanninkielistä Raamatun käännöstä, joka pyrkii sanatarkkaan käännökseen. Siinä oli myös 2 vanhaa ja 2 uutta. Oli tämä American Standard Version 1921 vuodelta ja kuningas Jaakon käännös ja uusina nämä New English Translation ja New International Version. Ja sitten mä laskin niistä, montako kertaa niissä mainitaan tämä syntien sovitus tai synnin sovitus. Ja vanhassa suomenkielisessä käännöksessä se mainitaan 4 kertaa ja uudessa 10 kertaa. Vanhassa ruotsalaisessa kerran ja uudessa ruotsalaisessa 2 kertaa. Ja näissä englanninkielisissä ei kertaakaan. Siis joskushan siitä syntien sovitus on käytetty synnin sovitus, että ne molemmat on tähän laskettu. No mikä sitten on käännetty syntien sovitukseksi? Niin suomenkielisessä käännöksissä tämä hilaskomai-verbi, josta Bruce just sanoi, että se tarkoittaisikin syntien poistamista. Ja samaten tämä hilaskomai-verbi ruotsinkielisissä käännöksissä, siis vanhassa 1 kerran ja uudessa 2 kertaa. Sen lisäksi tässä uudessa suomalaisessa käännöksessä peri ja hamartias, eli peri ja syntisana peräkkäin, niin se on käännetty syntien sovitus ja kerran hyper hamartias on käännetty synnin tai syntien sovitus. No mitäs ne sitten muissa käännöksissä on käännetty? Tämä hilaskomai on uhri meidän syntiemme tähden tai sovitusuhri meidän syntiemme tähden tai pelkkä sovitusuhri, sovitus tai sovitus syntien tähden. Ja sitten tämä hyper syntien tähden tai vuoksi tai syntiuhriksi ja peri myös syntien tähden tai vuoksi. Ja siellä on pari kohtaa, jossa ehdotetaan, että sen lisäksi tai sen sijaan pitäisi käyttää tai poistaa. Muun muassa tämmöinen Trajer, joka on tämmöinen arvostettu sanakirjan tekijä, ollut kunnioitettu, sanoo näin, että perihamartias pitäisi aina kääntää syntien poistaminen. Sitten mä kokosin tähän näitä syntien poistamiseen liittyviä asioita Raamatusta. Eli ensin tämä Brucein ajatus, että hilaskomai viittasi Kreikassa jumalien lepyttämiseen, mutta korvasi hebreassa sanan kipper, joka tarkoitti poispyyhkimistä, poistamista ja hävittämistä. Ja tämä Trajerin ilmaisu, että se perihamartias pitäisi aina kääntää syntien poistaminen. Ja sitten tämä New English Translationin huomautus tästä, että
Jumala on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa sovitusuhriksi, joka poistaa uskovien synnit. Ja hebrealaiskirjeen 10. luvussa kerrotaan, että pappien uhrit eivät voi poistaa syntejä, mutta Kristuksen uhraama yksi ainoa uhri tekee sen. Ja sitten kuningas Daavid, joka oli tehnyt tosi törkeästi, tehnyt aviorikoksen ja lähettänyt Batseban miehen etulinjaan, jotta tämä kuolee. Ja kun profeetta Naatan esitti vertauksen, jolloin Daavid ymmärsi, että kysymys oli hänen väärin tekemisestään, katui syvästi sitä. Ja se, että Raamatussa vielä Uudessa testamentissakin sanotaan, että Daavid oli Jumalan mielenmukainen mies, osoittaa sen, että Jumala suhtautui Daavidin aivan kuin hän ei olisi tehnytkään koskaan syntiä. Eli se oli poistettu kokonaan. Ja kun Johannes Kastaja näki Jeesuksen, hän sanoi, katsokaa, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. No sitten, mulla on tämmöinen aika voimakas ehdotus täällä, että sovitustermi liitettäisikin ihmisen muuttamiseen Jumalan kanssa yhteen sopivaksi. Sitä kuvaa myös tämä ihmisen muuttaminen läpikotaisin sekä Jumalan ja ihmisen välisen suhteen palauttaminen alkuperäisen kaltaiseksi. Ja syntejä ei soviteta, vaan ne poistetaan. Tämä voi olla vaikea pala monelle meidän kulttuurissamme. Jos nyt haluaisit saada ihan tämän pienen kirjasen, jonka mä oon tehnyt tästä, niin sehän jaetaan kaikille täällä läsnä oleville. Ja sitten vielä on mahdollista. Mä laitoin blogiin sekä ykkösosan tästä mun kirjasta että kakkososan. Ne on vähän pöhkösti tuolla sen tähden, että kun mä kirjoitin blogiin niin tämmöisen, että sanoiko Jeesus Jumalaa isiksi ja lainausmerkissä isiksi, niin ilmeisesti joku hakukone tulkitsi sen isikseksi. Ja nyt mä oon ilmeisesti sillain mustalla listalla, kun ennen aina jos mulla oli silloin Raamattuni ja minä-niminen blogi siellä, niin se tuli aina sillä nimellä tai mun nimellä näkyviin heti ensimmäisenä. Nyt ei tule, mä oon tänäänkin tarkastanut. Mä kirjoitin uuden tämmöisen näkymiä Raamattuun. Ei tule silläkään tavalla, eli mä oon ilmeisesti mustalla listalla ehkä, mutta mä olin sitä ennen kirjoitellut tämmöistä läskimimmi Fat Mama-blogia ja sitä kautta pääsee nyt, se on ehkä helpoin muistaa, että jos menee sinne mun läskimimmi-blogiin, pelkkä läskimimmi riittää, niin sieltä oikealta reunasta tietoja minusta Mirjan blogi pääsee sitten myös tähän näkymiä Raamattuun blogiin, josta sitten löytyy nämä tekstit.